No niin, tervetuloa. Eli teema on posti. Joo. Ja me katsotaan posti sanoja. Sanoja, sana, word, a word. Kyllä. No niin. Tässä kuvassa mikä se on? Jen. Tässä kuvassa. Se on paketti. Hyvä. Joo. Postipaketti. Joo, se on kartonki. Joo, postipaketti. Kyllä, hyvä. Ja tässä kuvassa, mikä se on? Se on kirje. Hyvä, kyllä. On kirje. Joo. Kirje. Joo, tämä. Ja vielä yksi kuva tässä. Mikä se on? Se on kortti, mutta mä en tiedä, mikä nimi se on. Postikortti, kyllä. Postikortti. Joo. Kyllä, postikortti. Hyvä. Postikortti. No niin, joo. Ehkä ustava päivä postikortti. Esimerkiksi, kyllä. Esimerkiksi, joo. Lähetät ystävälle. Joo. Sun ystävälle postikortin. Hyvä. Nyt. Sana lähettää, verbi, lähettää. Lähettää, verbi. Joo, just sen. Se on verbi, tuppi, joo. Mä en muista, se on kaksi. Ei ole tärkeää. It's not important. No. Okay. Lähettää, to send. Yes? Lähettää. Joo. Mitä mä teen? Minä lähetän. Hyvä. Joo. Postikortti. Yhden. Posti. Kortin. Yhden. Kortin. Yksi. Joo. No niin, puhu. Mä lähetän postikortin kaveriin. Joo, mun kaverille. Kaveri. Joo, mä lähetän postikortin mun kaverille. Joo, hyvä. Entä postipaketti? Lionel, nyt tee lause, make the sentence. Postipaketti. Otan postipaketti postilla. Okei, okay. Joo. Mä haen. Hakea. Ja. Joo. Mä haen postipaketti yhden. Joo. Puhu. Postipaketin. Postin. Joo, mistä? Lionel, posti. Mistä? Mistä postista. Hyvä, kyllä. Joo. Joo, hakea mistä? Hakea to pick up from where? Hakea, mä haen postipaketin postista. Joo, mistä? Kyllä. Onko okei tämä? Jen, Lionel, Nori? Joo, se on postista. Postista, kyllä. Mistä mä haen postipaketin? Postista. Postista. Okay. Esimerkiksi Helsinkin postista. Musta Laaden tie. Se on lähellä mulle. Okei, okay. Sä asut siellä. Vuosari. Kyllä. Joo. Sä oot kaukana. Mä oon nyt Kuusamossa. Missä se on? Kuusamo. No, Kuusamo on Pohjois-Pohjanmaa. Kuusamo. Ruka? Ei. Kuusamo, Kemijärvi. Kemi. Joo, kaukana. Se on kaukana. Far away. Joo. Se on pitkä matka. Kyllä, joo. Mökki, cottage.
Mökki, mä oon täällä. Joo. Joo. Ai joo, mä näin sulla, siellä on puu. Kyllä, se on puu. Kyllä. Se joo. On samanlainen sauna. Joo, joo, se on mökki. Kyllä. Joo. Joo. Ja tässä on kirje. Nori, kuuletko? Kirje. Joo, joo. Joo, kirje ja lähettää. Tee lause, make a sentence. Joo, minä lähetän kirje. Yhden. Uuden, joo. Joo. Uuden kirje ystävälle. Joo, mä lähetän kirjeen, joo, mun ystävälle, kyllä. Lähetätkö, Nori? Lähetätkö sä kirjeitä? Mutta joo. Minä lähetän postikortin. Joo, kyllä, postikortin. Joo, ei kirjeitä, koska kännykkä. Joo, sä. Joo. Ja kirjoitat, mitä kirjoitat? Mitä sä kirjoitat? Esimerkiksi sähköposti. Esimerkiksi, joo, tai tekstiviestiä. Joo, tekstiviestiä. On nopea. Kyllä. Joo, tekstiviestiä, kyllä. Hyvä. Okei, mennään eteenpäin. Seuraava. Next. Joo. Postisanoja. Okei. Eli lue tämä, Jen, sano. Lue. Se on posti. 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 Joo, se on postitalo. Kyllä, joo. Joo, se on postitalo. Joo, tai posti. Joo. Posti. Joo, talo pois. Joo, joo. Talo pois, posti. Joo, nyt tee lause. Make a sentence. Posti. Esimerkiksi. Mä kävelen, mä tulen postissa. Ahaa, okei. Okay. Mä tulen postissa. Mihin? Pankkiin. Posti. Postin. Hyvä. Mä tulen postiin. Joo, joo, mä tulen postiin tänään. Miksi? Mä tulen postiin tänään, koska mä lähetän postikirje kaveriin. Okei, okay, joo. Mä tulen postiin tänään lähettämään jo kirjeen jo mun kaverille. Kyllä. Tai mä tulin, jos mä tulin. Oon täällä. Tulin. Joo, tulin. I came. Past tense. Kyllä, joo. Imperfekti, past tense. Joo. Joo. Okei. Okay. Mä tulin postin lähettämään kirjeen mun kaverille. Mun kaverille. Hyvä. Joo, eli mihin mä tulin? Where to? Postin. Postin. Joo. Hyvä, okei. Okay. Entä tämä, Nori? Joo. Voisitko lukea? Lue. Postilaatikko. Postilaatikko, okei. Okay. Ja sulla on, onko sulla postilaatikko pieni? Onko? Joo. Minä näin kirjastossa. Okei, okay. On joo. Lähellä, joo. Kyllä. Okei, okay. Nyt. Tee lause, make a sentence. Posti laatikka. Mä pudotin kirje. Joo. Jo. Eilen postilaatikon. Joo. On hyvä sana laittaa. Laitaa. Joo. Joo. Laitan. Mä laitan kirjen. Joo. Mihin? Postilaatikkoon, kyllä. Koon. Mihin? Yes, postilaatikkoon. No niin, tosi hyvä, kyllä. Kiitoksia. Ja kirje, Lionel.
Kirie. Kirie. Joo. Make a sentence. Tee lause. Mä teen kirje. Joo. Isälle. Kirjoittaa. You write? Joo. Mä kirjoitan. Kirje. Joo. Yksi yhden kirjeen. Joo. Isälle. Joo, mun isä. Missä sun iska on, Lionel? Joo. Missä sun isä? Where is your father? Hän on kotona. Kotona. Missä? Täällä Suomessa. Hän on Espoossa. Espoossa, joo. Mun iskä asuu Espoossa. Kyllä. Espoossa. No niin, hyvä. Kyllä. Lionel, seuraava kortti, postikortti. Kortti. Joo. Kortti. Joo, tai postikortti. Kyllä. Tee lause. No niin. Mä luen kortti. Joo. Okei. Okay. Jos prosessi nyt. Joo. Prosessi, okei. Okay. Korttia. Ja. Korttia. Sinä et ole valmis vielä. You are not ready yet. Okay. Joo. Mä luen postikorttia. Korttia. Luen postikorttia. Kyllä. Joo. Ymmärrätkö, Lionel? Joo. Joo, prosessi. Sinä et ole valmis vielä. Postikortteja. Okei, okay, hyvä. Entä seuraava? Jenjen. Sähköposti. Joo. Se on sähköposti. Sähköposti, okei. Okay. Puhekielinen sana. Spoken language. Mikä sana? What is the word? Do you know? Sähköposti. Website? No, wait. Yeah. Email address. Email. Hyvä, joo. Email. Maili. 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 Tai kato. S-posti. Tämä. S-posti. Joo. Maili. Maili. Maili tai... S-posti, joo, sähköposti, kyllä. Sähköposti, joo. No niin, joo. Nyt tee lause, make a sentence. Joo, minä kirjoitan sähköpostissa. Minä kirjoitan tekstiviesti, poliisi. Okei, okay. Joo. Esimerkiksi mä puutun tavaraa. Joo, mutta joo. Ei tekstiviesti, ei maili. Maili, joo, maili. Joo. Mä kirjoitan. Tai posti. As-postin, okei. Okay. Mä kirjoitan as-postin. Joo, tai kirjoitin. Kirjoitin. Pastens. Esimerkiksi poliisin sakopostia. Okei. Mä kirjoitin S-postin poliisille. Poliisille. Ahaa. Miksi? Esimerkiksi minun automerkki pois. Tämä rekisterinumero. Tämä. Joo, esimerkiksi varasteen autopaikassa. Tullen. Joo, se parkkipaikassa. No niin. Esimerkiksi. Okei. Ja sä kirjoitat S-postin. Joo,
astros kaya yo. Mailen. Sa market si yo malahitan kay ki mikata tarkoita tabara munimi mung kay ki. Yo. Registeri. Okay. Jo jo. Eli sun yhteystiedot ehkä. Jo yhteys. Sun jo. Osoite. Jo kaikki. Puhelinnumero. Nimi, puhelinnumero. Rekisteri. Jo ei tavara. Ei tavara. ei. Okei okay, jo. Yhteys. Contact. Contact information. Jo. Yhteystiedot. Ja. Yhteystiedot. Joo, mä kirjoitan. Yhteys, kontakt, jo, yhteys, tiedot, information, jo, minun yhteys, tiedot, esimerkiksi osoite, address, puhelin, numero, jo, S-posti, sähköposti, joo. Nämä on yhteystietoja. Okei? Okay? Joo, kiitos. Kyllä, hyvä. Ja vielä yksi. Dia. Mitä? Seuraava on tekstiviesti. Ai, tekstiviesti. Kyllä. Eli sulla on kännykkä. Joo. Ja kännykällä sä kirjoitat tai lähetät tekstiviestejä. Joo, joo. Esimerkiksi WhatsAppissa. Jos käytätkö, onko sulla WhatsApp, Jenien? Joo, mulla on WhatsApp. Joo. Esimerkiksi WhatsAppissa, kyllä. Joo. Tai Messengerissä. Joo. Joo, kyllä. Joo, tekstiviestejä. Joo, tekstiviestejä. Lähetä samat. Kirje, mutta se on teknologia. Kyllä, kyllä. Joo, tietokoneella. Joo, tietokoneella. Joo, by computer tai puhelimella. By phone. Kyllä, tekstiviestiä. Joo. Tai bimme. Tai bimme on biperi. Bimme. Se on... Viber. Joo. Ei? Joo. Viberissä. Joo. Kyllä, kyllä. Kato, tekstiviesti, spoken language, puhekielinen sana, tekstari. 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 Joo. Tekstiviesti, tekstari. Tekstari. Joo. Mä lähetin tai lähettää. Mä lähetin tekstarin. Mä lähetin tekstarin. Yhden kaverin. Joo, mun kaverille, kyllä. Joo, kyllä. Jos yksi, esimerkiksi kirje. Tai kortti, joo. Sanan lopussa on tämä, in the end of the word, this letter, N. Anna. Jos yksi, kyllä. Joo. Okay. Joo. Mä lähetän kirjeen, teksti. Viestin. Tekstiviestin. Hyvä, kyllä. Sähköpostin, jos yksi, sähköpostiviesti, okei? Okay. Mm-hmm. Joo. N. Okei, no niin, hyvä. Joo, nyt seuraava. Tämä. Nori, oletko täällä? Joo, postimerkki. Joo, postimerkki. Nyt tee lause. Make a sentence. Mm-hmm. Kiitos. Ja, jos minä lähetän kirjeen. Tarvitsen laittaa postimerkki. Joo. Merkkiä. Kyllä, joo. Tai tarvitaan
tarvitaan postimerkki, jos yksi tai postimerkki. Ai, joo. Joo, postimerkkejä, eli, miksi pieni hetki mä kirjoitan, merkkejä, joo, en tiedä kuinka monta, I don't know how many, joo, postimerkkejä, tai yksi postimerkki tarvitaan, yksi postimerkki, no niin, kyllä, lähetätkö Nori kirjeitä? Joo, joskus minä joskus lähetän, koska postimerkki riippuu, jos esimerkiksi minä lähetän kirje asialle. Sorry, mihin? Filippiineille, ulkomaille. Joo, ulkomaille. Filippiineille, kyllä. Joo, tarvitaan monta postimerkkiä. Monta postimerkkiä, okei, kyllä. Ja ehkä kuinka monta päivää se kestää, kun sinun kirje on perillä siellä Filippiineillä. Kuinka monta päivää? How many days it takes? Kaksi viikkoa. Kaksi viikkoa, joo. Kyllä. Joo, mä lähetin postipaketin Venäjälle. Ja ootapa, puolitoista tai kaksi kuukautta. 2 months. Joo, 2 kuukautta se oli matkalla. Joo, oli matkalla tämä paketti. No niin, pitkän aikaan. Joo, long time, kyllä. Joo. Jen, lue tämä. Mikä se on? Limmata postimerkki. Joo. Se on stick. To stick a mark. Yeah. Joo. Ja lima. Limmata. Joo. Postimerkki. Okei. Okay. Lima. Glue. I think it's glue. Glue. Kyllä, joo, liimata. Liimata postimerkkiä. Joo, sinä puhu. Minä liimataan postimerkin minun kirjeen. Hyvä. Nyt kuuntele. Kuuntele. Liimata, vastata, to answer. Mä vastaan. Liimata. Vastaan. Liimata. Se on okay. Limmata tai liimataan. Kato. Vastata. Liimata. Vastata. Mä vastaan. Joo, liimata. Limmataan. Ei. Vastata, mä vastaan. Minä liimataan. Okei, no niin, joo. Eli kato, tämä taa pois. Joo. Pois, joo. Limma. Hyvä. Minä liimaan. No niin. Joo, minä liimaan. Kyllä. Minä liimaan postimerkki minun kirjeen. Jen? Merkin. Hyvä. Postimerkin. Minä liimaan postimerkin minun kirjeen. Hyvä. Mihin? Kyllä. Kirjeen. Odota, ei. Se, jos kirje, envelope, sitten yes, mutta tämä ei. Kirje, huoneeseen. Kato, kirjeeseen. No niin, nyt. Joo, nyt minun on kirjeeseen. Oikein. Yes, now it's right. Kyllä. Kiitos. Joo, kiitoksia. Hyvä. No niin.
Lionel. Lionel. Joo. Ehkä tämä postin. Postin. Postin kantaja. Joo, tämä mies on postin kantaja. Joo. Joo. Onko hyvä ammatti, Lionel? Is it a good profession? Good job. Joo. Joo, ihan hyvä kyllä. Onko palkka hyvä? Salary? Good? No? Joo, kyllä. Ehkä. Ehkä, en tiedä. Joo, ehkä. Joo, en tiedä. Okei, nyt tee lause. Make a sentence. Joo. Postin kantaja. Joo. Minulla on. Joo. Ystävän. Joo. Ammatti. Aha, okei. Okay. Mun ystävän ammatti. On. Joo. Postin kantaja. Hyvä. Mun ystävän ammatti on postin kantaja. No niin. Joo, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Lionel, hakea posti. To pick up. Yeah. Hakea. No niin, tee lause. Minä haen posti. Joo. Minä haen kirjeen. Entä posti? Joo, posti. Mä haen postin. Joo, haen postin. Haen postin. Joo, eli posti. Everything what is there in that box, yes? Joo. Joo, magazines, what else can be? Newspapers, lehtiä. Lehti. Joo, magazine jo. Or newspaper, lehti. Joo, ja sä haet kaikki. I think you take all what is there. Yes. Joo, mä haen postin. Haen postin, kyllä. Yeah. Joo, mikä se on, Lionel, tämä? Tämä. Pinkki. Mikä se on? What is this? Postibukko. Postilaatikko. Postilaatikko, kyllä. Joo, postilaatikko, pieni, kyllä. Ja tämä on iso, kyllä, keltainen. Joo. Okei, okay. Joo, haen postin. Ja vielä yksi, saada, to get. Joo, to get, saada. Esimerkiksi kirje tai postipaketti. Lionel, tee lause. Minä saan kirje. Yhden. Joo. Minä saan kirjeen. Hyvä. Joo. Keneltä? From who? Keneltä? Postin kanaja. Ahaa, okei. Okay. Mutta kuka kirjoitti? Kuka? Joo. Isälen kirje. Joo, isä. Keneltä? Isältä. Hyvä. Mä saan kirjeen mun isältä. Joo. Isältä. Keneltä? From who? I will get the letter. Or a letter. Yes. Hyvä. Ymmärrätkö, Lionel? Joo. Okei, no niin. Joo. Vielä yksi juttu. Still one more thing. Vielä yksi juttu. Yeah. Eli tämä kirje. Joo. Tämä kirje. Joo. Minä kysyn sinulta. Kuka kirjoitti? Kuka Oili kirjoitti? Pakki. Joo. Pakkarainen. Joo. Kyllä. Hän nimi on Oli. Oili. Joo, se on Oili. Oili kirjoitti. Oili kirjoitti. Hän lahjoittaa.
Joo, se kirjoittaa, se lähettää, kyllä. Lähettäjä. Hän on lähettäjä, joo, tai se on lähettäjä, Oili. Joo, Oili on lähettäjä. Lähettäjä, a sender. Joo, joo. Lähettäjä, kirje. Joo, hän lähettää. Hän lähettää kirje. Uuden kirjeen. Kyllä. No niin, hyvä. Okei. Hei, missä Oili asuu? Hän asuu alatie 2. Joo, kyllä. 21250 Masku. Joo, okei. Missä? Miten missä? Joo. Missä, anteeksi, missä kaupunkissa se asuu? Masku. Missä kaupunkissa? Missä? Ei Masku. Mikä? Missä? Oulussa. No, enti, hän asuu Oulussa? Ei. Maskussa. Maskussa. Kyllä. Maskussa. Ai joo, Maskussa. No niin. Ai joo, joo, joo. Hän asuu. Sama, oi muistan. Maskussa. No niin. Missä? Maskussa. Maskussa. Okay. Joo, kyllä. Joo. Mikä on sen postinumero? Postinumero. Hänen postinumero on. Joo. 21250. Hyvä. Kyllä, eli tämä. Joo, tämä. Joo. Se on postinumero. Joo. 21 25 0. Joo. No niin. Hyvä. Kyllä, kyllä. Ja kuka on, eli Oili on lähettäjä. Kuka on Minna sitten? Kuka Minna on? Oili on lähettäjä. Mikä se on? Minna on vaikea sana. I think it can be difficult word. Vastaanottaja. Kiitos, Nori. Kiitos, kyllä. Joo, vastaanottaja. Joo, Minna. Kiitos paljon, Nori, kyllä. Minna on vastaanottaja. Vastaanottaja. Joo, kyllä. Se, joo, mitä niin kuin se ottaa vastaan, joo, ottaa vastaan tämän kirjeen. Kirjeen. Joo, mutta saada, to get, yes? Joo. Se on hyvä sana, kyllä. Minna saa. Saa. Saada, ja. Saa. Saa kirjeen. Kirjeen. Oilista. Joo, joo. Ei, keneltä? Vastaan. Keneltä? Oilista. Nori, keneltä? Lta, keneltä? Oili. Oilista. Keneltä? Ei. Oililta. No niin, nyt kyllä, kato. Keneltä? Keneltä? Ahaa. Se on TA. Joo, Oililta. Oililta. No niin. Kyllä. Hyvä. Joo. Ja sitten, no, ja tämä on kyllä Minnan osoite. Joo, sinä tiedät. You know. It's Minna's joo. Address. Joo. Tämä katuosoite. Like street address, katuosoite, postinumero ja no, kaupunkipaikka, kaupunki, kyllä. Joo, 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 kiitos. Hyvä. No niin, ja siinä kaikki. Siinä kaikki. Paljon kiitoksia teille, Nori, kiitos. Jen ja Lionel. Kiitos. Ja nähdään ensi viikolla taas. Kiitos. Tervetuloa. Sama lauantaina. Perjantaina tänään, koska mä oon matkalla.
matkalla. Mutta perjantaisin, every Friday, we will see. Joo. Yes. Joo. Okay. No niin, kyllä. Kiitoksia. Joo. Hauskaa viikonloppua ja hauskaa mukkia. Kiitos. Kiitos. Huomenna mä menen kotiin takaisin. Joo. Back home. Takaisin kotiin. Täällä mun lapset, kaikki lapset, mun äiti, mun isä, mun sisko, jo. Ja siskon lapset, kaikki täällä. All my family is here. Koko perhe on täällä, kyllä. Joo, okei. Okay. Se on reunion. Joo, kyllä. Kyllä. Joo, no. Joo, hei, kiitoksia hei. Ja nähdään perjantaina. Kiitos. Nähdään, hei. Joo, kiitos. Moikka.